kun se kamera kädessä, niin voi sattua kaikenlaista. Kamera hajosi Madeiralla pari kuukautta. Lippuko vai hajosi? Otetaan videolle, kuinka hyvää polkua mennä. Eikö katajaa useampaa lajia, onko ne kaikki? Eikös ne ole kaikki? Menkää se kun auttaa, niin käännät. Eikään. Ei. No niin, seuraava. Onhan se parempi noin. Kipuaksä? Ei kipua. Eikä? Ei näköjään. Eikä pääse siellä. Tästä pääsee. Tosta pääsee. Tosta ja... Vähän pomppii. Tää pitkin tuolta takaa. Sitä ei ole kauaa, kun se menee sinne. Se lähtee se samman liikkeelle kyllä. Ei kannata repiä sitä pois sieltä. Entiset sammalet kohta. Kukkulan kunkku! Hyvä.